Huomenta, sehän on tiistai aamu. Kello on vasta 6. Tämä Mörtsän herätti pottukoiran kello 6 aamulla. Niin. Pisalle pitää lähteä. Joo, tuossa eilen ostin tuommoisen tukan lippukonne. Melissa, no. Tämähän on Preikan sukulainen todennäköisesti. Niin. Tämä on halvempi kuin Preeko. Preeko maksoi 19 euroa, tämä maksoi 12 euroa. Ainakin vielä on toiminut. Eihän se kallis, ei se kyllä kallis ollut, mutta kyllähän sen tietää, että se jossain vaiheessa. Tietäähän se, että se jossain vaiheessa hajoaa. Tämähän kävis naiselle vittu dildonakki. Kato, kun tuossa on tuo pyöreä tuo toinen pia, niin... Noin. Täällä se kalju on. Tuolla lyhimmillä terällä kun se vettä, niin se hijää tuonne pikku sänki, että se ei oo ihan nahkatupia. Ei siinä mitään. No niin, vitsi. Vitsi. Lähdemmekö se pihalle nyt, Bruno? Bruno, kun sinä olet tämmönen häseitä. No, istuppa nyt, kato. Nyt raahatuttaa vähän sitä. Noin. Niin koosteita on tosiaan tehnyt ja kyllähän siellä on materiaalia kyllä, että niitä koosteita saa viennettyä vähän, että naarattaa sitten, minun akke naarattaa aina kun sinne tullaan jotkut joskus ulisemmin, että ei videossa kun ei puhuta kuin pillussa, pillusta puhuttaa vaan, että 730 videota, niin mitään muusta niistä ei puhuta kuin pillusta, että kyllä siinä on tuas. Kyllä se tuas niillä ihmisillä on se katse niin kappee, että se on niin kappee ja persereikä on kirjellä kuin viulun kiel. Eile oli saatana, eile oli perkele niin oikee kukkahattu tätipäivä. Se arkkupöyvä. Arkkupöytä mikä mulla on, pistin sitten myyntitekstissä, että siinä on arkkupöytä ja sinne sisälle mahtuu vaikka pornovilimiä tai seksivälineitä, niin eikä sinne perkele joku kukkahattu tätä tullut ulisemmin, että täällä nettiko, että täällä pystyy, että täällä voi olla nuoria ja sinä täällä niin ehdottelet seksivälineitä ja porno. Niitä sekin jää näitä saatanan kukkahattu tätä tie joka puolella. Perkele. Nuoret. Samaa välillä niin kuin minun kanavalla kun lukko lässittämässä jotkut, että mietitkö sinä mitä sinä puhut, kun sinä kerrot seksikokemuksista, jos nuoret kuuntelee. Kuunnelko minun puolesta vaikka Yasser Arafatti, en ole miettinyt asioita enkä tule miettimään. Minä puhun omalla kanavalla mitä minä haluan. Vittu. Minä en sen kummosemmin mieti, perkele. Niin YouTubessa niin hirvetä sensurointia ja sensuroijan kaikki pois, perkele, ja ei puhuta suoraan ja esimerkiksi se apteekkivideokki, niin minä menin vittu apteekkiin, kun mulla on huuliherpes ja minä olin edellisenä päivänä nuollut pillua ahkerasti, niin silloin minä sanoin sille apteekkarille, että voisiko se tästä johtuva? En minä ruppa sillä lähellä. Silloin kerrottaa, miten se asia on ja suoraan eikä kainostella. Täällä on näitä saatanan pulloja ja se reitty perkele. Saatana. Koiran tassu ostunut, niin se on halaki. Halaki se tassu sen jälkeen. Nyt on ruokahetki. Nyt on se mieluisin hetki. Mieluusi hetki, sulle on nyt on tätä ruokaa. Minä tosiaan menen, tässähän se oli arkkupöytä ennen, niin sen menen pois. Joten niin iso mötykkä tuossa se pöytä, niin nyt se on parempi tuossa tuo vinyylisoitin tuossa puolipaaston pielen ja
Tuo oli paasta haltella keittiössä ennen sitä astiota, mutta minä laitan nyt astiat tänne vitriiniin. Niin. Tiedän, kun ei muuta noita astiakuoppia on, niin ne on tuossa vitriinissä sitten. Pitäisikö sitä vappuna juo pikkurilipystössä vittu samppanilla siihen tämä? Julumatuoppi. Litran tuoppi, tuosta juo olutta. Tuosta juo snapseja. Tuosta juuan sitten, tuosta juuan kanssa.